ihan ilman hiekkaakin. Mikä kauhe! Järjetön kauhe! Todella näyttävää kohtauksia. Ja nyt sanoo monesta. Vaikka vanteella. Anna sille vanteelle kyytiä vähän. Niin voisi olla ehkä paskapuolta koulutusta. Tässä jos hätäisimmät tosta paukkeen pohjalta vetäinen maahan, jos edes tiedä mistä on kyse. No niin, otetaan teidän väliin sitten semmonen, että kerätään noita kumilastuja pois. Meillä tästä kantautunut semmoista tietoa tänne spiikkauspuolelle, että tää on joku suuri täyttää tänään 18 V. Jenniina, olet hyvä.